Mä kerron nyt sitten tästä työpajaprosessista, mikä nyt käynnistyy tänään ja tarkoitus kestää tuonne joulukuuhun asti. Tämä on osa LAPE-ohjelman työpajojen kokonaisuutta. Ja tässä vaiheessa kiitän kaikkia, ketkä on päässyt paikalle ja verkon välityksellä tai tänne THL:ään paikalle. Ja sitten täältä tiedän, että osa ei päässyt tulemaan, vaikka oli ilmoittautunut, mutta uskon, että pääsevät prosessiin sitten mukaan seuraavalla kerralla. Eli työpajan tarkoitus on tukea maakunnallista muutosta ja näitä LAPE-kehittämiskokonaisuuksia työstetään ja mallinnetaan kolmessa työpajaprosessissa tämän syksyn 2016 aikana. Ja prosessin tarkoituksena on tukea maakunnallista muutosta ja rakentaa yhteistä näkemystä palvelujen uudistamisen ja maakuntien hankevalmistelun tueksi. Ja näitä on siis kolme yhteensä näitä kokonaisuutta, joista yksi on tämä matalan kynnyksen palveluiden kokonaisuus, jonka äärellä ollaan tänään paikalla. Ja sitten on, niitä on 5 päivää syksyn aikana plus yhteiset päivät erityispalveluiden kanssa. Ja toinen kokonaisuus on erityis- ja vaativammat palvelut, työpajakokonaisuus, joka sisältää muun muassa lastensuojelun. Ja niitä on 4 päivää tämän vuoden aikana, että ne käynnistyy kesäkuussa, plus nämä yhteiset päivät. Ja sitten on toimintakulttuurin muutostyöpajat, joista tiedotetaan myöhemmin. Ja sitten työpajan välinen yhteistyö. Yhteiset työpajapäivät, joihin tuossa on viitattu, niitä on yhteensä 3 päivää ja ensimmäinen oli 2.9. Se on käynnistynyt tämä prosessi myöskin ja osa tiedän, että täälläkin mukaan olijoista on myös näissä yhteisissä päivissä mukana ja niihin on mahdollista vielä tulla mukaan. Et seuraava päivä on ensi viikolla. Päivämäärät mä näytän tuossa myöhemmin. Yhteisten päivien tavoitteena on tuottaa uusia toimintatapoja palveluiden asiakaslähtöiseen integraatioon ja kehittämisteemoja näille yhteisille päiville on monitoimijainen arviointimalli, erityisosaamisen liittäminen osaksi perustason palveluja, monialainen yhteistyö ja osaamisen yhdistäminen. Ja kuten sanottu, niin osittain samoja on ihmiset kuin täällä nyt, mutta vielä mahtuu mukaan. Ja lisätietoa STM:n ja THL:n verkkosivuilta ja tietenkin sosiaalisesta mediasta. Ja tässä on tämä päivämäärien viidakko, enkä odota, että te kirjaatte näitä nyt tästä ylös, vaan nämä löytyy kootusti kummankin tahon, eli STM:n ja THL:n verkkosivuilta. Eli tänään käynnistyy tämä matalan kynnyksen palveluiden kokonaisuuden työpaja ja seuraava on sitten 10.10. Ja lisäksi on nämä yhteiset päivät, jotka on 2.9., 30.9. ja 3.11. että mahdollisuuksien mukaan kannattaa olla näissä kaikissa mukana, mutta ymmärretään hyvin, että se vaatii aikamoista resurssointia maakunnista, että ei ole mahdollista välttämättä ihan kaikissa päivissä olla mukana. Ja sitten tuossa on nämä erityis- ja vaativamman tason palveluiden työpajapäivät. Ja tämän matalan kynnyksen palveluiden työpajan tavoitteet on tukea maakuntien tai tuoda maakuntien ja kuntien näkemys tähän yhteiseen työskentelyyn, ja sen takia me ollaan heitettykin pallo maakunnille, että he voivat valita, ketkä näihin työpajoihin osallistuvat, jotta tämä näkemys on mahdollista tuoda yhteiseen työskentelyyn. Ja tukea maakuntia muutosprosessissa, ja sitten sitoutua tähän yhteiseen työskentelyyn niin me kuin te, eli kaikki, ja rakentaa yhteistä näkemystä lasten, nuorten, perheiden palveluiden uudistamisen ja maakuntien hankevalmistelun tueksi. Lisäksi tavoitteena on perehdyttää tähän kokonaisuuteen, joka on varsin laaja. Lisäksi perehdyttää tähän matalan kynnyksen palveluiden kehittämiskokonaisuuteen, joka pitää sisällään noin 2 edellistä puheenvuoroa, eli Marjatan ja Marken osuudet. Ja sitten perehdyttää tähän työpajaprosessiin ja sen tavoitteisiin. Ja totta kai tämä ajoittuu nyt syksylle, mutta tässä luodaan rakenteita ja ajatuksia sitten vuodenvaihteesta eteenpäin. Ja näiden päivien rakenne tulee toistumaan samanlaisena, että on tämmöinen yhteinen orientoiva osuus. Ja sitten on puolet päivästä suurin piirtein on tätä varsinaista työpajatyöskentelyä. Ja viimeinen päivä on sitten, jossa nivotaan nämä kaikki
4 päivää plus nuo yhteiset erityispalveluiden kanssa olevat päivät yhteen. Ja nämä päivät siis koostuu tästä perhekeskustoimintamallin ja sitten varhaiskasvatuksen koulun ja oppilaitoksen osuuksista. Ja ne, itse asiassa ne projektisuunnitelmat jaettiin tänne penkeille. Varmaan on vielä nippuja siellä jossain kohtaa menossa, jos on halua saada tulostettu versio. Yksi päivä pidetään alueellisena ja se on Tampereella. Mietittiin sellaista kohtaa Suomesta, mihin olisi vielä helpompi tulla kuin Helsinkiin. Ja ajateltiin, että se olisi Tampere. Eli siellä on yksi päivä. Ja sama juttu, että nämä webcastataan nämä puolikkaat päivät, että on mahdollista katsoa sitten mistä tahansa haluaakin osallistua sitten tähän yhteiseen osuuteen. Ja sitten kenelle nämä tilaisuudet on? Maakuntien nimeämille asiantuntijoille, noin 4 per maakunta, mutta ei olla liian tiukkoja tämän kanssa, että jos niin kuin tarpeen vaatiessa voi tulla useampikin. Ja sitten pääosin ollaan toivottu, että samat asiantuntijat osallistuisi läpi koko prosessin, mutta tiedetään, että se ei ole mahdollista ihan aikataulujen puitteissa, mutta osittain on samat ja osittain on eri asiantuntijat. Lisäksi me ollaan lähetetty kohdennettuja kutsuja sen mukaan, että jos ollaan huomattu, että joku asiantuntijuusalue on vähän vähemmällä edustuksella, niin ollaan lisätty kutsuja ja edelleenkin meihin voi olla yhteydessä tai sitten meiltä tullaan oletteihin yhteydessä, jos toivotaan täydennyksiä. Ja sitten on paikalliset ja valtakunnallisen taas on kolmannen sektorin toimijat on kannustettu ottamaan maakunnissa vahvasti mukaan, mutta ollaan myös itse pyritty toimimaan niin. Eli tavoitteena on laaja-alainen asiantuntijajoukko, sosiaali- ja terveydenhuollon, varhaiskasvatuksen ja koulujen sekä kolmannen sektorin toimijoita. Vanhempia ja perheitä tullaan kuulemaan erikseen. Mennään vierailemaan muutamassa nykyisellään toimivassa perhekeskuksessa ja ollaan saatu jo muutama kutsu ja niitäkin kutsuja voi sitten vielä lähettää. Otetaan mahdollisuuksien mukaan vastaan. Viestintä ja tiedonkulku on aika keskeinen tämän koko LAPE-kärkihankkeen onnistumisen kannalta ja ihmisten sitouttamisen kannalta. Ja omalta osalta me olemme pyrkineet tekemään sen kaikilla mahdollisilla tavoilla. Eli ihan tietenkin tämä perinteinen sähköposti, jonka mun nimi toimii nyt tämän matalan kynnyksen palveluiden työpajakokonaisuuden. Tämmöisenä, jos ei muuta muista, niin jos muistaa mun nimen, niin mä ainakin varmistan sen, että tieto kulkee, jos se on mustakin. Sitten STM ja THL verkkosivujen kautta, ja jos ei meinaa löytää sitä oikeaa sivua sieltä, niin laittaa Googleen LAPE-muutos, niin se Google noteeraa nämä sivut aika korkealle sillä hakusanalla, eli LAPE-muutos. Ja sitten sosiaalinen media, hashtag Twitterissä, hashtag LAPE-muutos, ja sitten Facebookin kautta, niin STM ja THL Facebook-sivujen kautta. Ja sitten nyt on myös Instagram, mistä pääsee seuraamaan sitä, miten me täällä työskennellään täällä lainausmerkeissä kulissien takana. Ja sitten tosissaan perinteiset sähköpostit ja tilaisuudet ja maakuntien ja kuntien LAPE-ryhmät tietenkin toimii myös keskeisenä tiedonkulun kannalta. Ja sitten pian myös muutosagentit, tai osittain varmaan jo nyt. Eli tervetuloa mukaan yhteiseen työskentelyyn ja LAPEkasta syksyä. No niin, kiitoksia. Ja nyt sitten sen jälkeen olisi hyvä aikaa käydä keskustelua ja herättää kysymyksiä ja ajatuksia, mitä kaikkea tästä tähän mennessä koulusta on itselle noussut. Ja samalla tavalla live-taltiointoja seuraava, niin laittakaa rohkeasti Twitterin kautta vaan kysymyksiä tai sen jälkeen tekstiviestinä. Mutta heti alkuun, onko jollakin tähän jotakin sanottavaa tai kommentoitavaa? Niitä on, mutta niitä on myöskin peruttu sen jälkeen todettu, mutta onko jääkö se puheenvuoro? Mä tiedän, teidän kohdalla jäi kesken, niin joo, hei vaan. Mä olen Tarja Satuli-Kukkunen, tulen Mannerheimin lastensuojeluliitosta ja toimin siellä perhekeskustoiminnan päällikkönä.
Mä haluan kiittää Marjattaa. Marjatalla oli erityisen hyvä puheenvuoro ja toki varmasti se herättää kysymyksiä siitä, että miten tätä jatkossa vielä kehitetään ja miten yhteensovitetaan niin kuin eri toimintoja ja toisaalta niitä palvelumuotoja, että milloin on erityispalveluista kyse, milloin varhaisesta ja milloin tässä universaalista palvelusta. Ja silloin tämä kysymys, mikä sieltä tuli, niin oli todellakin myös hyvin niin kuin ajankohtainen, mutta haluan kiittää myös Vantaan puheenvuoroa siitä, koska kyse on hyvin paljon siitä yhteensovittamisesta. Miten me nämä eri tason palvelut yhteensovitetaan, miten niistä tiedotetaan. Ja tämä tässä mun mielestä on ollut vuosia tätä perhekeskustoimintaa ja mallia yritetty rakentaa, niin on yritetty tehdä selväksi, että me kootaan sirpalaiset palvelut kokonaisuudeksi. Erilaiset lapsiperheet ja erilaisten lapsiperheiden tarpeet saavat niin kuin oikeanlaista apua. Mutta se, että meidän täytyy tiedottaa meidän omista niin kuin palveluista, kukaan ei niistä tiedä, jos me ei niistä kerrota. Ja sitä varten tässä ajatuksena onkin esimerkiksi järjestöt, että järjestöt kokoavat omat toimintansa, palvelunsa yhteen ja kertovat niistä. Ja siitä, mistä puhuttiin, että se vaatii myös sitä koordinointia, että miten järjestöt koordinoivat omaa toimintansa ja tuovat sitä näkyväksi. Ja kunnan työntekijät ei voi tietää niistä, jos me ei niistä kerrota. Ja tämä oli ehkä se viesti, että mä toivon, että tämä uudistus myös tuo niitä perheitä, jotka eivät siellä perhekeskuksessa vielä käy. Ja kysehän ei ole välttämättä fyysisestä rakennuksesta, vaan siitä, että me kootaan niitä sirpaleisia palveluita verkostomaisesti yhteen. Kiitos. Kiitos. Onko tähän heti jollakin ajatusta tai siellä on? Joo, Jaana Sahi Torniosta on tämmöisessä ylisektoraalisessa perhepalveluiden kehittämishankkeessa koordinaattorina. Ja yhtenä osana tätä perhepalvelukokonaisuutta, miten me siitä puhutaan, niin on tämmöinen perheiden talokuvio, eli eräänlainen perhekeskus, jossa meillä tällä hetkellä toimii järjestöjä ja seurakunta, ja sitten kunta on myös tuottamassa sinne sisältöjä, esimerkiksi avointa varhaiskasvatusta ja vanhempainvalmennustoimintaa. Mutta me ollaan siinä kehittämisessä nyt siinä vaiheessa, mikä näissä monissa puheenvuoroissa jo tuli ne näkökulmat, että ensinnäkin se rakenne, sen toiminnan koordinaatio. Et me on todettu, että jotta ne toimijat siellä löytäisi semmoisen niin kuin yhteisen semmoisen kumppanuustyön tasoon, niin se tarvii koordinaatiota. Ja sitä on mietitty, että kenellä on niin vahvat hartiat sitten, että pystyy koordinoimaan toimintaa, jossa on näin monia toimijoita. Plus sitten se, että kun sitten sote-palvelut irtaantuu kunnasta, niin että se kuitenkin säilyisi siellä lähipalveluna tämä tämmöinen perhekeskustoiminta. Niin se rakenne on nyt meillä se haaste. Toinen haaste, mikä kans tuli, niin on se tavoittaminen ja juuri niiden perheiden ja asiakkuuksien tavoittaminen, jos tätä ensimmäinen puheenvuoron käyttäjä puhuu, että kun 80% sen löytää ja ne, jotka ehkä eniten siitä hyötyisi, ei sinne tule, niin on toisaalta ollut sen palvelukokonaisuuden profiloinnissa sitä, että sen ei tulisi leimautua mitenkään, jotta se olisi edelleen myös niille 80% kutsuva paikka tai kutsuva palvelukokonaisuus, mutta myös sitten niille, jotka ei niin helposti lähde tämmöisiin. Ja siinä nyt sitten on ihan markkinointiosaamista kaivataan, että miten tämmöinen toiminta profiloitaisiin kaikille sopivaksi. Sitten vielä yksi, mikä meillä on tässä tullut vastaan tässä kehittämisessä, on se, että me on haluttu siihen, kun ne sote-palvelut nyt tosiaan lähtee, niin me on haluttu sinne saada hyvin laaja kattaus erilaisia toimijoita, järjestöjä, yhdistyksiä ja näin päin pois. Ja siinä sitten on esimerkiksi mietitty sitä, että halutaan vaikkapa metsästysseuroja mukaan sillä tavalla, että meillä nämä pienetkin yhdistykset mieltäisivät, että perheet, lapsiperheet voivat olla kohderyhmä missä tahansa toiminnassa, ja että he esimerkiksi kerran 2 vuodessa voivat tämän perheiden talokonseptin puitteissa järjestää lapsiperheille yhteistä. Sillä toimijalla ei tarvitse olla takana muuta kuin kiinnostus siitä omasta asiastaan, mutta sillä koordinaatiotaholla voisi olla kiinnostus siitä, että se tukee niitä lapsiperheiden voimavaroja kaikella tavalla. Tämmöisiä huomioita on tässä kehittämisessä tullut. Kiitos. Ja tähän heti. Tähän tai edelliseen, tuleeko ajatuksia tai jotakin mielen päällä? Näin, ole hyvä. Kiitos. Mä oon Päivi Lindberg THL:stä, lasten nuorten perheiden yksiköstä. Ja
Oikeastaan niin kuin mua kiinnostaa tuo varhaiskasvatuksen osuus, koska nythän se näkyy noissa molemmissa matalan kynnyksen palveluissa. Ja sitten mä ajattelen sitä, että avoin varhaiskasvatushan on aina ollut jotenkin niin kuin katsottu, että se on ollut osa tuota perhekeskuskonseptia. Mutta nyt tässä tilanteessa, kun ajatellaan, että esimerkiksi varhaiskasvatuslaissahan ei oikeastaan kunnolla tällä hetkellä määritellä vieläkään sitä, että mitä ne avoimet palvelut on, niin onko tässä nyt jotenkin käymässä niin, että varhaiskasvatus niin kuin päiväkoti ja ehkä perhepäivähoitotoimintana mielletään jotenkin osaksi koulua, vaikka se ei näy nyt oppilashuoltolainsäädännössä millään tavalla, ja sitten taas toisaalta nämä avoimet palvelut jää niin kuin joksikin määrittelemättömäksi kokonaisuudeksi. Että mä jotenkin mietin nyt sitä, että millä tavalla, niin kuin kun se on näissä molemmissa nyt näkyvillä, niin tämä on mun mielestä semmoinen aika haasteellinen paikka, että miten sitä jatkossa ajatellaan ja miten pidetään huoli siitä, että ihan oikeasti siellä myöskin lapset saavat niin kuin ne tarvittavat tuet miten tällä hetkellähän siellä on ihan hyviä käytäntöjä eri kunnissa, mutta ei välttämättä niin kuin ole rakenteistettu tätä asiaa. Kiitos. Onko siellä suoraan tähän vai? Ei ole varhaiskasvatuksesta. Ole hyvä, jatka ihmeessä. Sain suoran pallon. Mä jatkaisin varhaiskasvatuksesta. Eli mä edustan varhaiskasvatusta nyt sitä ihan peruspalvelua, eli teen siellä lapsiperheiden kanssa töitä. Eli me tavoitetaan suurin osa meidän alle kouluikäisten lasten perheistä. Me ollaan kodin ohella se toinen tärkein kasvu- ja toimintaympäristö lapsille. Ja kun tässä monessa puheenvuorossa ollaan mietitty sitä, että kuka perheet tavoittaa, niin mehän tavoitetaan kyllä. Ja se mitä mä haluaisin tuoda tässä kohtaa esiin, on niin kuin hieno, että ajatellaan, että varhaiskasvatus on osa perhekeskus tätä palveluverkostoa. Mutta että erityisesti mä haluaisin tuoda esiin sen, että muistetaan antaa jokaiselle nyt toimijalle ja toimialalle sen oman orientaationsa mukainen mahdollisuus työskennellä. Eli se on meillä varhaiskasvatuksessa kuitenkin erilainen kuin sosiaali- ja terveyspalveluissa. Eli meillä on se lapsen pedagogisen tuen, kasvun, oppimisen tuen osaaminen meillä varhaiskasvatuksessa. Ja me voidaan tuoda se tämän yhteisen lapsen ja perheen hyvinvoinnin niin kuin saamisen käyttöön. Mutta se, että me tunnistetaan ja tunnustetaan jokaisen toimijan niin kuin se ydinosaaminen sieltä, niin se on myöskin tärkeää. Jatka ihmeessä tähän. Me pallotellaan Päivin kanssa tätä. Niin, ja oikeastaan se ihan konkreetti kysymys on nyt vielä se, että kummassa osiossa tätä nyt kannattaa lähteä niin kuin vahvemmin viemään, vai ja miten molempien yhteistyö? Tämä on mun niin kuin kysymys. Mä mietin jopa, että kumpaan työpajaan mä iltapäivällä menen. Hyvä, kiitos. Mennään sinne päin. Kiitos, Kati Palsanen SOS-Lapsikylästä, ja olisin halunnut nostaa tähän niin kuin vielä esiin sen, että meidän tarkastelussa niin kuin se, etteikö niitä perheitä kohdattaisi, musta tämä on niin kuin sinänsä hyvä jatko tuohon edelliseen, että kyllä meillä on paljon, tai meillä on meidän tärkeät peruspalvelut, joissa ne perheet kohdataan, mutta nyt tähän perhekeskus viitekehykseen tai perheiden kokonaisvaltaiseen auttamiseen liittyen, niin ainakin meidän selvityksissä ihan keskeinen pulma kunnissa on se, että näissä perheissä aikuiset eivät tule riittävän vaikuttavasti autetuksi, mikä vaikuttaa sitten niin kuin oleellisesti siihen lasten auttamiseen. Eli kun me on tehty selvityksiä useissa kunnissa, niin esimerkiksi perheneuvolat, niin he voi tehdä niin kuin paljonkin ja pitkäjänteisesti työtä lapsen kuntouttamiseksi ja tukea vanhempia siinä näkökulmasta, mikä se on se lapsen asia. Mutta niin kauan kuin me ei saada ratkaistua sitä, että miten yhtä aikaa ne vanhemmat kuntoutuu omissa kysymyksissänsä, ja jos se jätetään nyt tästä kokonaisvaltaisesta auttamisesta tässä perhekeskus tai missä tahansa muussa auttamistyössä ulkopuolelle, niin me ei saada niitä vaikuttavia tuloksia aikaiseksi. Kiitos. Hirvittävää monta nyökkäystä. Vastaus hiukan ehkä tähän. Arja Hastrup, Terveyden ja hyvinvoinnin laitos. Tässä tuli hyvin oikeastaan yleiskuvaa tuossa nyt alussa tästä koko perhekeskustoimintamallista.
Ja yksi iso asia on se, että tavallaan, että miten se vanhemmuus, vanhemmuuden tuki ja niitä aikuisia koskevat asiat tavallaan tulee osaksi tätä. Et se on semmoinen kokonaisuus, johon me mennään niin jatkotyöpajoissa kyllä ihan varmasti. Ja se, että miten tavallaan tässä yhteen sovitetaan tavallaan myös näitä palveluja suhteessa niiden aikuisten palveluihin, se on semmoinen tärkeä kohta myös. Mutta että tämä on nyt oikeastaan tämä on starttipäivä, ja me päästään niin kuin tässä ehkä pieni osa tänään, ja me päästään ehkä siihen keskusteluun, että mitä ne palvelut olisivat tässä, ja siihen, että miten ehkä tavallaan näitä voisi niitä, niin kuin toimia yhteen, mitkä olisivat lähipalveluita ja et semmoisiin kysymyksiin. Mutta se on hyvä, että nämä tulee tässä mun mielestä kaikki nämä asiat esiin nytten. Sama kuin se tavallaan se, että mitkä meidän periaatteet on toimia. Eli että niin, että me toimitaan sillä tavalla, että tämä on kaikille. Että se on semmoinen yksi iso kysymys. Että oikeastaan se tulikin tässä esiin nostettua, että me ei palveltaisi vain joitain tiettyjä prosentteja niin kuin väestöstä, vaan me palveltaisiin sitä kaikkia. Että se on se tärkeä. Sitten mä oikeastaan menisin tuohon vielä. Mä sain pallon, niin mä saan jatkaa. Eikö se niin ollut vähän matkaa vielä? Siihen oikeastaan, mikä kysymys tuli tuon soten näkökulmasta myös samalla. Että tavallaan, ja sitten erityisesti tämän varhaiskasvatuksen ja järjestöjen näkökulmasta, niin tulee yksi, on tietysti se koordinaatio niin kuin molemmin puolin sekä, että kuinka sitä koordinoidaan perhekeskuksen näkökulmasta sitä toimintaa yhteen, ja samoin miten järjestöt ja sitten nämä koordinoi. Mutta se, että esimerkiksi sopimuskäytännöt tulevat olemaan sitten soten myötä sellainen iso asia. Eli miten me sovitaan ja ihan niin kuin kirjallisesti nämä asiat. Ja siihen liittyen lähtee vielä erillinen työ niin kuin alkuun tässä pikkuhiljaa. Hyvä. Kiitos. Näin. Jatketaan sieltä. Kiitoksia. Riitta Alatalo ja Nuorten ystäviltä, Vanhempien akatemiahankkeen kehittämispäällikkö. Ja kiitos edellisille puheenvuoroille. Eli minulla on iloisia uutisia Oulusta teille kaikille. Eli Vanhempien akatemia on nimenomaan vanhemmuuden tukemiseen keskittynyt. Toiminta aloitti Rahiksen hankkeella 2011. Takana 5000 vanhempien kohtaamista, 1000 lasta ja nuorta, yhteisöllistä tukea, yksilöllistä tukea ja kaikkien niin kuin se avainsana on se vanhemmuuden tukeminen. Eli lapset ja nuoret on meillä mukana joissakin tilanteissa, kulttuuriasioissa, liikunta-asioissa, yhteisöllisissä perhetapahtumissa, mutta meidän pääfokus on vanhemmissa ollut kaikki nämä vuodet. Ja mä voin kertoa, että se on niin innostavaa, se on niin vaikuttavaa, se on niin kannattavaa toimintaa, että mulla on tosi ilo kuunnella. Mä oon odottanut näitä tilaisuuksia, joissa jotenkin niin kuin tämä asia tuodaan Pramille, koska tuo sama asia on meillä toki huomattu kuin, niin kuin joka puolella, että ainakin Oulussa niin lapset saa kohtuullisen hyvin apua, tukea, mutta sitten vanhemmat ikään kuin jää sitten paitsi, tai se on aika ohutta se vanhemmuuden tukeminen, jopa niin, että me ollaan huomattu, että mitä se vanhemmuuden tukeminen on, että siitäkään ei ole ehkä kauhean selkeää käsitystä. Ja me ollaan siihen semmoinen malli rakennettu ja toimii hyvin, ja toivottavasti voidaan tuoda sitten tähän keskusteluun omia kokemuksiamme. Kiitos. Ja sitten siellä on puheenvuoroja sitten tänne. No hei kaikille. Mä oon Ulla Lindqvist, tuun tuolta Lastensuojelun keskusliitosta ja toimin siellä ohjelmapäällikkönä Emma Elias ohjelmassa. Ja olen semmoisen 10 vuotta tätä perhekeskusasiaa pyörittänyt ja aika tukevasti, niin kuin näette, niin seison tämän asian takana. Ja mitä toi Riitta sanoi tuossa Oulusta ja siitä, että alleviivaan sen, että Suomessa ei oikeasti, meillä ei myös koulutuksessa huomioida vanhemmuuden tukemista. Ei meillä ole semmoisia, että sä meet niin kuin sosionomikoulutukseen tai minä sosiaalityöntekijän. Ei meillä hirveästi ole jeesattu siinä, että miten mä niitä vanhempia sitten lähden tukemaan. Väittäisin tällään, jos joku tietää paremmin, niin ilmoittautukaa. Et tähän ainakin mun mielestä toivotaan, että tässä perhekeskuskehittämisessä voidaan niin kuin vaikuttaa. Mutta yksi asia, mitä mä niin kuin itse ajattelen, että vaikka mä olen varmaan urautunut tässä perhekeskusajattelussa, mä näen tämän niin kuin mahdollisuutena. Et sen sijaan, että me niin kuin puhutaan, että mitä me mistäkin palvelusta tai järjestöstä tuodaan sitä, niin mitä me yhdessä voidaan tehdä. Et se on se niinku juttu, että me saadaan, niinku, nyt meillä on mahdollisuus tehdä jotain tuetusti. Täällä on näitä mimmejä niinku meitä viemässä eteenpäin ja me annetaan niille varmasti myös ohjeitamme. Mutta se, että mitä järjestöt esimerkiksi. Mä oon aikaisemmin ollut perhehankkeessa mukana näin, mutta silloin kunnan puolella. Nyt mä näen sitä järjestöjen
mahdollisuuden myös unohtaa logot hetkeksi ja miettiä niin kuin tosiaan perheiden ja lasten näkökulmasta näitä asioita. Että mitä porukalla tehdään ja just se, että radikaalimmassa Mariana aina säikähtää, kun mä sanon, että unohdetaan neuvolabrändi ja mietitään, että mitä me tarjotaan perheille. Mitä se on, mitä me tarjotaan sen sijaan, että me puhutaan vain, että tämä palvelu ja tämä palvelu. Mun mielestä tämä perhekeskus saattaa jopa ihan oikeasti muuttaa meidän omia toimintatapoja. Eli miettikää ihan vakavissa, että uskallatteko te olla tässä mukana. Ihan vaan tällainen avaukseksi. Rohkea veto. Kiitoksia. Ja jatketaan siellä keskellä. Siellä on minulla. Arto Ilman, hyvinvointipäällikkö, sivistys- ja kulttuuripalvelut Oulu. Sellainen huomio tässä, kun monella joukolla ja osaamisella on liikkeellä, niin me aika helposti tuodaan se, mitä me jo nyt tehdään jotenkin osaksi tähän, ja se on aika mekaninen tapa sitten luoda uutta. Että kyllä meidän pitää ehkä miettiä myöskin sitä, että millä tavalla me tätä olemassa olevaa toimintajärjestelmää, omaa osaamistamme, tekemistämme, voitaisiin nähdä hiukan uudella tavalla tässä kokonaisuudessa. Se ehkä paremmin sitten toisi sinne jotakin uutta myöskin sisältöä. Semmoinen mekaaninen asioiden yhdisteleminen helposti tuottaa myöskin niitä rajapintoja sinne perhekeskuksen sisälle, eikä se synnytä siinä, se ei synnytä mitään uutta. Tämmöinen varhain liikkeelle lähteminen on oikeastaan perhe- asukaslähtöinen tapa ajatella, että me ei niin kuin tuoteta sitä erityistä tässä ensimmäisenä ongelmaksi. Se on tärkeää se ratkaista tässä kokonaisuudessa, mutta ennen muuta, että me osattaisiin lähteä nyt tulevaisuudessa tekemään sellaista perhekeskustoimintaa, sellaista kouluvarhaiskasvatustyötä, jossa niin kuin alun perinkin asiat lähtee ohjautumaan oikealla tavalla. Ja silloin tavallaan niin kuin ei kiinnitetä niihin erityisiin tai erilaisiin asioihin huomiota, vaan siihen lähtökohtaan, missä ne asiat sovittautuu lähtökohtaisesti jo hyvin yhteen. Eli semmoisten toimintamallien menetelmien niin kuin kehittäminen ja edistäminen. Sitten vielä tästä perhekeskustoiminnasta, että tämä on sillä tavalla haastavaa, että aika nopeasti me ollaan betonoimassa sitä johonkin, niin kuin, että kun se on ensinnä muokkautuva ja kehittyvä ja hakee paikkaansa, niin aika nopeasti siitä alkaa tulla sitten niin kuin semmoinen möhkäle, joka ei sitten liiku mihinkään. Ja se on kauhean huono tapa niin kuin sitten olla mukana siinä toimintaympäristön perheen arjen muutoksessa, että toivottavasti perhekeskus tulee myöskin sillä tavalla niin kuin elävä, että se myöskin niin kuin pysyy siinä arjessa mukana ja myöskin muokkautuu ja muuttuu sitten tämän palvelujärjestelmän ja tarpeiden niin kuin myötä. Kiitos. Ajatus siitä, että se pysyisi elävänä. Ja mä ajattelin, että se pitäisi suunnitella rakenteeseen sisälle, miten se pysyy elävänä. Eli se ei betonoidu. Mutta siellä on puheenvuoro ekaksi sitten tähän eteen. Joo, hei kaikille. Mä oon Miina Vekruut, Jaatinen vammaisperheiden monitoimikeskus ry:stä. Ja kun tuossa puhuttiin, että ei kiinnitettäisi huomiota niihin erityisiin asioihin, niin mä kuitenkin toivoisin, että niihin vähän kiinnitettäisiin huomiota. Et mä oon tullut tänne mukaan oikeastaan aika avoimin mielin, kun ei oikein hahmota tätä kokonaisuutta. Mutta se, mikä mä toivon, että tässä pidetään koko ajan mukana, on se, että on olemassa lapsia, joilla on erityisiä tarpeita, niin kuin vammaiset lapset. Niin että jotta hekin voi olla mukana, niin on tosi tärkeää kiinnittää huomiota esteettömyyteen ja saavutettavuuteen. Koska jos niihin ei kiinnitetä huomiota, niin se porukka automaattisesti tippuu ulkopuolelle. Ja monenlaista huolta tämän porukan puolesta tietysti on, koska tämähän on se joukko, jonka palvelut on tosi sirpalemaisia. Ja perheelle se on aika monen rasitus asioida miljoonan eri tahon kanssa. Mutta miten heidät saa mukaan tähän kaikkien joukkoon, mutta sitten myös sillä tavalla, että myös ne oikeasti ne erityistä osaamista vaativat tosi hankalat pulmat sitten pystytään myös ratkomaan, niin se on myös iso juttu. Ja se kuitenkin, että oltaisiin osallisina siinä, missä kaikki muutkin, on tosi tärkeä. Kiitos. Täällä on aika moni ollut huolissaan ehkä semmoisesta jotenkin, että miten se saavutettavuus pidetään, miten se järjestyy. Ja aika monella on myöskin omia intresseitä ja omia ihmisiä, joiden kanssa on työskennellyt tai jota edustaa. Tämä huolen kuuleminen on ehkä tämä just hyvä ajankohta nyt myös. Näin näkyy. Sitten, ole hyvä. Kiitos. Mä oon Mäkilän Kirsi Heinolasta. Ollut pitkään siis perhekeskuskoordinaattori, mutta tällä hetkellä on mulla tehtävä nimikkeenä hyvinvointikoordinaattori. Ja kun tämä keskustelu tuohon
betonointi vai mikä tämä oli tämä sana, niin ajattelin, että mä oon just miettinyt sitä, että kun jotkut kysyy, että mikä ihmeen se perhekeskus oikein on ja mikä se toimintamalli on, niin se olisi helppo jotenkin ymmärtää ja mieltää, jos me katsottaisiin organisaatiokaapioita, että tuolla on niin kuin näin ja täällä on meidän sivistys ja täällä on niin kuin laatikko perhekeskus siinä organisaatiokaaviossa. Mutta kun tämä on se toimintamalli, monialainen toimintamalli, niin se onkin paljon vaikeampi mieltää ja ymmärtää ja kuvata. Mutta että johonkin sen pitää varmasti niin kuin hallinnollisesti kuulua ja näin, mutta mä toivon, että näissä, kun tätä viedään eteenpäin tätä näitä seminaareja ja tätä kehittämistä, niin tämäkin löytäisi, Marianna mainitsi, että tämä kuuluu siihen sote, että se sovitetaan siihen, ja näinhän se pitää tapahtua, että kyllähän sille monialaiselle toiminnalle, mikä menee yli organisaatiorajojenkin, niin, ja näin, niin sille pitää se joku malli löytää. Ehkä jossain matriisikuvauksessa se on niin kuin helpompi vielä ymmärtää, mutta mikä se organisaatiomalli, tai miten me mielletään se, mihin me se betonoidaan, niin kuin, vai miten se on. Mutta sitten mä niin kuin ajattelen, että tässä, mitä nyt on tullut ihan viimeisen vuoden aikana, niin olen nähnyt niin kuin hirveän vahvan yhteyden sillä, että perhekeskustoimintamalli on kuitenkin konkreettinen tällainen terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen toimintatapa. Et kun se on kuitenkin se, mikä siellä arjessa menee, se vahva teema tänä päivänä, että siihen pitää panostaa, niin perhekeskustoimintamallilla pystytään kyllä vastaamaan niihin haasteisiin. Kiitos. Ja sitten siellä takana on sen jälkeen. Joo, heippa kaikille. Olen Ulseni Ritka, tulen Rovaniemeltä ja perheiden palvelujen palvelupäällikkö siellä. Ja seison todella tukevasti tämän perhekeskusmallin takana. Eli meillähän on Rovaniemellä ollut jo vuodesta 2007 lähtien perhepalvelukeskuksen nimellä oleva tämmöinen keskittymä, ihan betonoitu talo, joka sitä varten näissä kaupungin ja maalaiskunnan yhdistymisessä niin saatiin ihan ylimääräistä rahaa siihen. Luotiin tämmöinen perhepalvelukeskusmalli ja siellä on niin sosiaali-, terveys- kuin varhaiskasvatuspalveluja tällä hetkellä yhdessä ja vielä erityisvarhaiskasvatuksen palveluja kanssa. Eli hyvin laajasti on perhe, voisi sanoa ihan niin kuin näin niin kuin kerroksit, että on avoin päivä, kun varhaiskasvatustoiminta on alimpana ja perheneuvola on sitten ylimpänä. Eli lähdetään niin kuin tämmöisestä kevyestä, mennään sitten sinne raskaampiin palveluihin sinne, mutta talo on kehittynyt ja talo on alku, totta kai kun pannaan yhtäkkiä yhteen, otetaan yhteisiä prosesseja, yhteistä tekemistä ja kulkemista kerrosten välillä niin kuin hyvin luonnollisesti, niin on tehty työtä paljon. Ja siinä tässä vaiheessa meillä on hyvin paljon mukana jo on esimerkiksi täällä on Lapin ensiaturvakodin edustaja, meillä on eropalveluita, niin järjestää yhdessä heidän kanssaan, kuuluen perhesosiaalityöhön ja sitten on Mannerheimin lastensuojelu ollut mukana meillä siinä ja muuta, että toiminta on ihan hyvää. Ainoa ehkä tämmöinen ongelma alkaa nyt olemaan perhepalvelukeskuksen johtaminen. Meillä on nyt siellä tosiaan kolmen hallintoalan palveluja ja ei on puhuttu yhteisestä johtamisesta jo tämän vuodesta 2007 lähtien. Nämä hallintoalueet eivät ole päässeet yksimielisyyteen, että olisiko se tämmöinen yksikkö, kokonaisuus, jopa oma tämmöinen budjettiyksikkönsäkin. Sitä ei ole saatu aikaiseksi tähän päivään mennessä. Ja nyt on taas tänä syksynä noussut esille, että koordinaatioryhmä on, tai aina vuorollaan vaihtava koordinaattori ei olekaan hyvä systeemi. He väsyvät sitten siellä. Tämä johtamiskysymys on yksi, mikä varmaan tulee sitten. Ja sekö se sellaisesta saavutettavuudesta vai mistä, niin eihän tämmöinen betonoitu malli voi olla se mikä malli, mikä meillä Lapissakin lähtee. Kyllä meillä täytyy miettiä ne erilaiset tavat tuottaa näitä palveluja. Kyllä tässä on mainitut nämä sähköiset palvelut on yksi tapa sitten levittää ympäri Lappia tätä näin, että haasteita on paljon. Tarpeita on myös paljon, mutta myös on haasteitakin. Kiitos. Ja jatketaan sieltä saman tien. Joo, hei vaan. Titta Pelttari Tampereen kaupungilta, perhepalveluiden palvelupäällikkö. Meilläkin käynnistettiin pari viikkoa sitten perheiden talo. Tarkoitus on tarjota perheille kohtaamispaikka, mutta ajatellaan, että
että tuota, isossa kaupungissa tai sit varsinkin kun lähdetään maakuntatasolle, niin tällainen fyysinen rakennus niin ei sellaista löydykään, että sinne kaikki voitaisiin niin kuin koota, että se olisi aikamoinen tehdas ja sitten miettii niin kuin tuota, asiakkaiden näkökulmasta, niin pitkät matkat tulee. Niin me lähdettiin miettimään Tampereella, sosiaalihuoltolaki kun muuttui, että miten me tullaan toimimaan toisin, jotta ne perheet, joista on huoli, jotka ei itse aktiivisesti hakeudu niihin palveluihin, joita esimerkiksi Tampereella on hyvin tarjolla, monenlaista varhaisen tuen palvelujärjestöt tuottaa, ja peruspalvelut toimii hyvin, niin miten ne perheet saataisiin varhaisemmin palveluiden piiriin. No me on viety perheille ohjaustyötä kouluihin, me on hyvinvointineuvolatyöryhmiä, toimii lähes joka neuvolassa kaupungilla, mutta sitten tämän sosiaalipalveluiden osalta lähdettiin miettimään, että miten sitä kynnystä saataisiin madallettua tai toisella tavalla lähteä toimiin, niin totta kai silloin ne, ketkä työskentelee raskaammin, eli lastensuojelupalvelussa olevien perheiden kanssa, niin ne ei tee tätä varhaisen vaiheen työtä, sosiaalihuoltolain mukaista sosiaalityötä, vaan ne erotettiin, koska fakta on, että kun on, sulla on asiakkaita pilvin pimeä, niin sit sä et sitä varhaisen vaiheen työtä tee kunnolla. No sekään, mä ajattelin, että se ei riitä, vaan että mitä me tehdään, niin se oikeastaan yksi hyvä uudistus, mikä me saatiin aikaiseksi, mikä varmasti maakunnallisella tasollakin voisi olla toimiva juttu, niin me sijoitettiin palveluohjaajia meidän lapsiperheiden sosiaalityön tiimeihin ja perheoikeudellisiin palveluihin. Ja mitä ne palveluohjaajat tekee? Ne ottaa haltuun sen kolmannen sektorin toimijatahot, niihin saa yhteyden yötä päivään netin kautta, palvelutakuu 1-3 vuorokautta. Ne lähtee sieltä, ne jalkautuu, ne menee just sinne perheisiin, kun sieltä äiti laittaa yöllä viestiä, että nyt on niinku ihan voimat loppu, niin ne menee sinne perheeseen seuraavana päivänä. Ei niiden tarvitse tulla perhekeskukseen, vaikka ne palveluohjaajat kyllä tavoitetaan sieltäkin. Ja kun ne on siellä tiimeissä mukana, niin sitten tämä tieto niistä eri kolmannen sektorin palveluista on niillä sosiaalityöntekijöillä ja lastenvalvojilla, että kaikkien ei tarvitse harkoida sitä mittavaa palvelujärjestelmää, joka isoissa kaupungeissa ja maakuntatasolla tulee olemaan. Mitä me ollaan tällä saatu aikaiseksi, niin me ollaan saatu 1,5 vuodessa ihan selkeitä niin kuin mitattavia hyviä tuloksia. Eli meidän lastensuojeluilmoitusten määrät on selkeästi laskenut. Palveluohjauksen toki on tullut sitten niin kuin saman verran ja enemmänkin asiakkaita, mutta ne tulee ne haastavat perheet meille tällä hetkellä palveluun niin kuin varhaisemmin. Mitä se tarkoittaa? Meidän lastensuojeluperheiden määrä on niin kuin selkeästi laskenut siitä aiemmasta. Elikkä se, mitä mä yritän niin kuin sanoa, että toivoisin, että sen lisäksi, että puhutaan oikeasti sitä fyysistä talosta, minne tulee sitten ne hyvin voivat perheet, niin laajennettaisiin tätä niin kuin ajatusmalleja ja toimintamalleja ja lähdettäisiin siellä toimimaan niin kuin toisin. Että meillä esimerkiksi, kun nämä palveluohjaajat on näissä tiimeissä, niin ne on vienyt mukanaan sitten niitä muitakin sieltä, että sieltä on lähtenyt sosiaalityöntekijät ja ohjaajatkin työskentelemään vähän toisella tavalla, eli se toimintamalli muuttuu sen myötä, mutta sekava selostus. No ei, niin musta niin hirveän sekava millään tavalla, minäkin ymmärsin. Tässä vaiheessa mä ajattelen, että kun en nähnyt vielä uusia, niin sä oot kirjoittanut joitakin kommentteja, mitä täältä on puhuttiin ylös, niin vähän koosteena. Joo, eli mä sain varmaan 40 lappua tuossa tämänkin keskusteluhetken aikana. Mä nostan niistä muutaman, mitkä jostain syystä mä haluan tuosta 40 lapun joukosta nostaa. On tämä, mikä joku nosti, että markkinointiosaaminen on tärkeä. Musta se on aika keskeistä, että löydetään ne 20% niistä perheistä. Ja se, että nämä on, niin kuin Arja sanoi, että nämä on kaikille, ei pelkästään, niin kuin, eli sille 100%. Ja sitten toive siitä, että kuullaan myös meidän huoli, ketkä tätä kehitetään ja ketkä luodaan, niin tavallaan, että miten me reagoidaan siihen, kun meidänkin joukossa kaikilla meillä on huolia tämän asian suhteen, niin miten ratkaistaan se silleen, että me pysytään aikataulussa ja tämä kehitys, mitä me tehdään, niin menee eteenpäin. Ja sitten muistutus siitä, että on olemassa aina lapsia, kellä on erityistarpeita,
eli muun muassa nämä vammaiset lapset, mutta myös monet muut lapset, mutta että he pidetään aina mielessä ja mukana. Mutta se on, siitä olen kiitollinen, että tänne on vammaisjärjestöt on lähtenyt mukaan. En muista, oliko 2 vai 3 eri järjestöä. Ja, joo. Ja sitten, että kumppanuus vaatii koordinaatiota, niin se on mun mielestä hyvä muistutus, että sekin vaatii koordinaatiota. Ja sitten Lastensuojelun keskusliiton muistutus siitä, että nyt unohdetaan logot ja brändit ja tehdään oikeasti yhdessä, niin oli myös semmoinen hyvä muistutus, minkä vuoksi meilläkin on nyt täällä nämä etunimet rinnuksissa. Ja sitten se, että koulutus, miten koulutetaan uusia ammattilaisia tukemaan vanhempia. Että se ei auta se, että me kehitetään täällä joku malli, jos ei koulutustahot ole tässä mukana. Ja sitten mitä vanhemmuuden tuki on ja mitä se voi olla. Ja sitten Oulun hyvä esimerkki siitä. Ja sitten nostetaan tämä varhaiskasvatus, että kun he tavoittavat lähestulkoon kaikki perheet, niin miten kuultaisiin jokaisen eri toimijan rooli tässä kokonaisuudessa omalla orientaatiolla. Ja sitten no sit mä sanon vielä tämän yhden, että tässä on iso mahdollisuus. Toivottavasti kaikki uskoo siihen. Kiitos. Aika uskomaton määrä itse asiassa erilaista ajatusvirtaa tämmöisessä ajassa tämmöisellä porukalla. Ja mä ajattelen sillä tavalla, että me pitäisi jatkaa eteenpäin ohjelmassa ja käydä vähän tämä työpajatyöskentelystä ja saada siihen ohjeistuksia. Sieltä Marjatta, ole hyvä. Joo, toi oli tosi kiinnostava, että oikeastaan niin kuin erittäin hyvä lähetekeskustelu mun mielestä nyt näihin työpajoihin ja ainakin tämän perhekeskustoimintatyöpajan todella näistä palvelukokonaisuuksista. Ja mä haluaisin jotenkin oikeastaan niin kuin korjata tai niin kuin argumentoida siitä, että mä oon pahoillani, jos tuosta mun esityksestä nousi se käsitys, että tässä ollaan nyt rakentamassa jotakin niin kuin tornia johonkin keskelle kuntaa tai maakuntaa tai kaupunkia. Ei ole, mutta kyllä me haetaan sellaistakin niin kuin, tulevaisuuden palvelukokonaisuutta, jossa ainakin osa näistä palveluista on saman katon alla tai voisivat olla. Ja nyt tämä palvelukokonaisuuden niin kuin mallintamisen yksi semmoinen kysymys on, että minkä palveluiden olisi tärkeää olla ihan samoissa tiloissa, jotta siitä syntyy jotakin uutta lisäarvoa lapsille, näille vanhemmille ja perheille ja erilaisille, niin kuin tässä on tullut nyt, erilaisille lapsille ja perheille. Ja eli kuvauksia tässä vaiheessa palveluiden näistä keskeisistä rakenteista, periaatteista, ideoista ja innovaatioista ja jotenkin niin kuin suuntaviivoja tähän maakuntien ja kuntien kehittämistyöhön tässä tapauksessa nyt tämän perhekeskustoimintamallin yhteydessä. Oliko mulla vielä siellä muita? Joo, eli, ja vielä muutama sana, eli tämän työpajan mä siis tuun antamaan, mä oon itse mukana siinä perhekeskustyöpajassa ja mä tuun antaan siellä sitten vielä vähän tarkemmat ohjeet itse siitä työskentelystä, että mä en nyt siinä tässä kohtaa mene siihen, mutta tästä mallintamisajatuksesta ehkä jotenkin, että ainakin perhekeskus, me ollaan pikkasen eri kohdassa, niin kuin Marke sanoi, että, ja monen muunkin palvelun kohdalla, me ollaan erilaisessa tilanteessa, myös verrattuna mun mielestä lastensuojelupalveluihin. Perhekeskustoimintamallista ja perhekeskus, voisiko sanoa palveluista, ei itsessään säädetä missään erillisessä laissa. Meillä ei ole siitä myöskään mitään semmoista erityistä ohjeistusta. Mutta, eli tässä me ollaan ikään kuin vasta rakentamassa nyt sitä yhteistä, yhteisesti sovittua, yhteisesti mallinnettua. Ja me tarvitaan tätä mallinnusta, jotta nämä ehkä vähän hämmentäväkin tilanne
joka on kunnissa ja alueilla. Et meillä on monenlaisia palvelukokonaisuuksia tämän perhekeskus-nimikkeen alla, ja niitä ei välttämättä, niillä ei ole kuitenkaan ihan samanlaisia niin kuin peruselementtejä. Ja me haetaan niin kuin tavallaan ehkä semmoisia vähimmäiskriteereitä, voisiko sanoa, jotta voidaan puhua perhekeskuksesta. Mitä siellä vähintään täytyisi olla? Ja sitten monet puhuu täällä jo tavallaan siitä itse, miten mä sanoisin, kun siitä itse palvelutoiminnasta, minkälaista operationaalista toimintaa, minkälaisia palveluja, toimintoja, käytäntöjä siellä voisi olla, pitäisi olla, niin se on sitten jo seuraava kysymys. Mutta ytimessä on siis sellaiset palvelujen järjestämiseen ja näiden ammattilaisten myös yhteistoimintaan, asiakkaiden kohtaamiseen ja laadukkaaseen työskentelyyn liittyvät ajatukset ja ratkaisut ja näkökulmat, joilla siis tätä hyvinvointia ja terveyttä voidaan edistää. Mä toivon, että ei oikeastaan tässä kohtaa tämän enempää. Idea on aloittaa mallintamistyöskentely. Joo, sitten tämä toinen paja, varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitos lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena, eli tämä yhteisöllisen opiskeluhuoltotyön paja tänään, niin tervetuloa sinne. Ilmeisesti nyt perhekeskus ainakin keskustelutti enemmän, mutta että paljon on kehitettävää tässäkin työssä, ja mä toivon, että saadaan sinnekin monialaisesti ihmisiä. Tässä on ihan vaan se, että jos ajattelet, että no miten tuo yhteisöllinen työhän on helppo juttu, että johan se tuli selitetty, että mitä siinä enää. Niin tässä on nyt Vantaalta saatu kuva, kun he ovat lähteneet konkretisoimaan, että mitä on yhteisöllinen työ koulussa, että mitä kaikkea se pitää sisällään. Eli tämmöisiä teemoja siellä käsitellään. Ja tavoitteita tälle nyt tälle iltapäivän työpajalle ei tosiaan niin kuin tämä korostuu mun mielestä tässä nyt hyvin, kun me ollaan peräkkäin, kuinka erilaisessa tilanteessa me ollaan. Että te mallinnatte jotakin uutta siellä ja me yritetään konkretisoida vanhaa ja vähän kehittää sitä. Eli tavoitteena on tämän, että me niin kuin vielä kirkastetaan tämän yhteisöllisen työn merkitys siellä oppilaitoksissa. Ja miten sitä siellä monialaisesti tehdään ja miten ne lapset ja nuoret siihen itse saattaisi osallistua entistä vahvemmin. Ja sitten vielä työpajan lopuksi niin yritetään valmistautua tähän sote-muutokseen ja pohtia sitä, että mitä uutta se tuo tähän yhteisölliseen työhön. Ja tavallaan tulee ehkä uusia rajapintoja ja miten sitten, kun ne koulut on siellä kunnassa, että miten se kaikki sitten sujuu. Niin tämän tyyppiseen työskentelyyn mennään. Oliko siellä vielä jotain? Joo, niin meillä on tämmöinen paneelikeskustelu siellä, että ihan vaan mainoksena, että siellä tämmöinen joukko keskustelee tästä yhteisöllisestä opiskeluhuollosta. Ja sitten tosiaan tämä sote-uudistus. No niin, onko tässä vaiheessa jotakin sellaista, mitä ihmiset haluaisi kysyä näistä työpajatyöskentelyistä tai joka helpottaisi omaa päätäntää? Jos ei ole. Niin sitten on esitetty semmoinen pyyntö, että voisiko vähän, että nämä, jotka työpajoja vastaavat, niin saisi tietää sitä, että kuinka paljon on tulossa kumpaakin työpajaa, niin voisiko tuohon perhekeskusmallin, niin ketkä siihen olisi tällä hetkellä kiinnostuneet viitata, niin saadaan tietoa sen jälkeen. Tämmöinen määrä. Entä tähän toiseen? No niin. Ja siellä on, kun näkyy niin kuin ton verran käsiä sen jälkeen. Onko tähän jotakin sellaista, mitä joku haluaisi sanoa ääneen nyt? Tavoitteena ja toiveena olisi, että tulisi kaksi semmoista työryhmää, jotka olisivat molemmatkin semmoisia toimintakykyisiä ja tarpeeksi ihmisiä siihen senäkin olemaan paikan päällä, jotta saadaan riittävästi keskustelua ja erilaisia näkökulmia esille. Joo. Nyt tuolla käydään keskustelu asiasta, eli mitä te pohditte asiasta. Niin, mä mietin ja pohdin, että jos puhutaan tuosta yhteisöllisen oppilashuollon järjestämisestä ja ajatellaan, että virallisestikin siihen sisältyy esiopetus ja ajatuksissa nyt tässä myöskin varhaiskasvatus, niin keskustelupaneelissa ei ollut yhtään alan
alan asiantuntija ja edustaja, joka tietysti minun liittymäkohtani sinne sitten niin kuin kaventaa aikamoisesti, mutta koen, että se olisi nimenomaan mun paikkani, mutta tuota... Paneeli on aina yksi hyvä paikka. Okay. Haluatko tähän kertoa jotakin vielä? Joo, musta tuntuu, että siellä ei olekaan muuta kuin panelistit, ainakin tänä äänestyksen perusteella, mutta että kyllä tosiaan sit varhaiskasvatuksesta me ollaan puhuttu alustavasti niin, että ne varhaiskasvatuksen asiat ehkä nyt enemmän tänään tulee siellä perhekeskuksen pajassa. Et siinä mielessä niin kuin ymmärrän sen kyllä, jos haluatte sinne mennä, koska se niin kuin toimintana liittyy kyllä tosi paljon siihen perhekeskuksen toimintaan. Mutta niin kuin sanoin, että se yhteisen opiskeluhuolto on ikään kuin samaa kuin varhaiskasvatuksessa tehtävä tämmöinen yleinen hyvinvointityö. Mutta että teette nyt omia ratkaisuja. Okei, onko tällä hetkellä vielä semmoisia, mikä auttaisi omassa päätännässä? Eli jos joku pohtii, kumpaan menisi ja haluaa kysyä, että olisiko kenties siellä tätä tai tätä, niin nyt voi kysyä vielä ja varmistella omaa osallistumistaan. Sikäli mikäli ei ole, niin mä luulen, että me kiitetään tällä hetkellä niitä ihmisiä, jotka ovat olleet live-striimauksessa mukana seuraamassa. Kiitoksia osallistumisesta ja kiitoksia ihmisille, jotka tässä vaiheessa ovat paikan päällä. Ja nyt olisi aika laittaa murua ja murkinaa. Ruokailun aika. Kiitoksia teille ja voikaa hyvin.